Taksiveskun keittiössä makuja maistellaan. Joskus myös viikonloppuna tuoppia nostellaan. Pihasaunassa ollaan käyty ja tässä vähän otetaan iltapalaa. Taksiveskun keittiössä. No niin, täällä otetaan grillinakkia. Ensimmäinen 3. tää päivämäärä meni jo ohi, mutta kyllähän se varmaan vielä jää tuolla mahassa menoa, että sitten otetaan Pirkka burgeria 30% alennuksella. Meikälä löyti hyvän vielä tällaisen burgerin. Tämä on hyvä ottaa tähän pihasaunan jälkeen tässä vähän burgeria. Ja sitten täällä on vielä torstailta jäänyt tällaista alakarte meininkiä. Täällä on vähän ollut vähän tällaista lättyä ja vähän siihen kermavaahtoa ja sitten tällaista mansikkahilloa kylkeä. Ja siinä on ollut herrikeitto, jonka söin valitettavasti eilen jo. Tästä maistellaan grillinakkia, Atrian kunnon arki grillinakkia ja päästään siihen tunnelmaan. Sitten voidaan myöhemmin ottaa tässä oikia tällaista uutta sipsiä, mitä mä en ole ikään maistanutkaan ennen, päästään sitäkin maistelemaan. Rosetta. Taksiveskun keittiössä makuja maistellaan. No niin, joskus myös viikonloppuna tuoppia nostellaan. Nyt on saunasta tultu ja nyt vähän maistellaan täällä taksiveskun keittiössä. Näin. Vain puolen hintaa. Vielä kunnon arjen grillinakki. Meidosinappia vähän nakkien päälle. Pakko syödä koko paketti, kun tuli ostettua. On mennyt muuten näin paljon nakkia vielä kerralla, mutta pakko meininki nyt. Sitten sen jälkeen panna kunnon mättöä lisää tänne burgeria märkkiä. Panetaan pirkkaburgeria. Nyt vähän sinappia tässä päällä. No niin. Taksiveskun keittiössä maistellaan vähän täällä kunnon mättöä ja sitten otetaan vähän kuppiakin. Eikä ole tänään ottanut vähän kuppia tuossa pihasaunassa jo. Tuolla on otettu vähän sandelsia ja sitten mango longerva. Hyvä. Täältä näin, kun kuulet tämän äänen, niin ei muuta kuin täältä vaan kaadetaan tuoppiin ja annan täältä näin. No niin, nyt siitä hyvä. Taksiveskuun jotta tässä vähän mukia, kun ei ole nyt ajoa tiedossa. Maanantaina vasta ajellaan taas. No niin. Taksivesku täällä saunan jälkeen. Kylmytakki päällä vaan vetää vähän nakkia lärviin. Kiitos Ässä ja muut tilaajat. 16 tilaajaa on tullut meidän lörpettelyvideoon tuossa viimeksi. On hieno homma, että jos taksiveskun hommat kiinnostaa porukkaa ja niin tilaajia tulee ja kivasti. Toivottavasti ennen kesää on se 1000 tilaajaa. No niin. Hyviä nakkia on. Ja mun tuli tähän jälkiruokaa. Taksiveskun keittiössä makuja maistellaan. Joskus myös viikonloppuna tuoppia nostellaan.